siirtyy johtoon. Joo, minuutti. Patrik Karri teki kyllä hienoa kultakypäränsä ansiosta. Urli Konitec jälleen taas loistava torjunta. Kiekko pelissä. Ja oli ensin upea torjunta myös Stefanos Lekkasilta, mutta nyt näyttää siltä, että Mallo on niin sanotusti S-kortti. Hyvä viikko menossa. Hyvät Tulee läpi ja jo Lanttala onko! Viime keväänä Ilvestä vastaan edellisen kerran maali. Tätä kautta ehti mennä 29 ottelua ilman maalia. Marlowe nyt kääntö kovaa maalin eteen! Ja sen on läpittelemässä ja IFK 2-2. IFK pitkä pyöritys ja toinen kerta kun on verkko heilu. Hyvin pysty pitää. Tulossa Mäenpää Kantner! Ja Matias 3-2 johtoon. Todella upea vasta. 2-1 hienoimpia päättämisiä. Erittäin vaikeassa tilanteessa pelaa. Viimeinen minuutti, Mallo seuraava sinne! Ui! 1+1, 3-3. Nyt paikkoa meidän tuli se on perus. Palainen kiekottelevat, Kantner maalin edessä ja sinne menee! Kauden saaga nyt 2-1 Kalpalle ja kuopiolaiset top.